Oikein mainiota huomenta ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Nyt on marraskuun ensimmäinen päivä ja tosiaan nyt alkoi se vegaanikuukausi. Mä ajattelin tänään kuvata tämmösen My Day-tyyppisen pätkän tämmöstä ihan perusarjesta. Mä en oo tämmöstä tehnyt vähän aikaa, siihen yhtenä aikaan mä teen näitä joka päivä. Mutta se ei ehkä ollut hyvä juttu, niin nyt tehdään pitkästä aikaa tällainen perusarkeen liittyvä My Day. Mä oon menossa tänään kouluun 10:00, kello on nyt jotain, tulee 8:30 ja mun bussi lähtee 9:00. Sitä ennen pitäisi saada vielä jotain aamiaista. Jes, mä voin heti kertoa teille alkuun hyvän paljastuksen. Mä oon todellinen vegaani. Mulla on täällä noita kapsulokeitin kahvia. Se oli semmonen pieni heräteostos tuosta Löytyksestä meidän läheisestä supermarketista, että se oli muistaakseni, koosti 8 pakettia näitä kapsuloita, niin sai ton keittimän kaupan päälle, niin mainonnan uhrina sitten menin ja ostin sen, ja joo, mä tiedän, että ne tuhoo luontoa ja kaikkea, ja siis joo, ei varmasti ole hyvä juttu, mutta niin kuin mä joskus tuossa sanoin, että ihminen niin kuin ei voi olla niin kuin täydellinen jokaisessa asiassa, että puhutaan nyt tästä siis tästä vegaanisuudesta, että ehkä nää nyt sitten todelliselle vegaanille, vaikka onkin soijakaputsiinoa, niin ei varmaan kävis päinsä, mutta meikäläinen nyt ainakin ajatteli semmoisen hörpätä. Laitetaan tällaisella päiväkäyntiin, eli se soijakaputsiino ja sitten soijajogurttia, mysliä ja banaania. Työkaverin kanssa tällä vegaanikuukaudella me tehdään joka toinen päivä niinku ruokaa molemmat, niin ei tarvitse joka päivä vääntää itse. Mulla kävi ihan hurja säkä tässä nyt, kun mä aloin töihin. Mä naapuri tässä lähdössä jonkin ostoksille, niin mä saan kyydin. Se oli sitten semmonen työpäivä. Tultiin just kauppaan Katjan kanssa täydentää vähän meidän vegevarastoja. Mä en oo muuten näyttänyt teille, me ostettiin uusi auto tossa pari viikkoa sitten. Kia Rio 2015 vuoden mallia. 40 000 ajettu ja yksi syy miksi me ostettiin se on, niin siinä on vielä 4 vuotta takuuta jäljellä tai 100 000 kilometriä. Tää on Dammelperin suklaata ja tässä ei oo siis ollenkaan maitoa tai kananmunaa. Aika halpaakin on myös, joku 29 euroa kilo. Mä katsoin just, että joku tämmöset tavalliset suklaapatukat, niin teillä oli 15 euroa kilo, eli puolet kalliimpaa. Nyt on ehkä puolet parempaakin. Semi-uuvuttava työpäivä, vaikka opetustunti oli vain yksi kappale, niin tuli tehtyä kyllä aika paljon kaikkia muita hommia. Tuli tehtyä oppikirjaa ja kaikkia muita tuohon, semmosia valmistelu- ja kokeen korjaustöitä. Oli kyllä ihan täys työpäivä tänään. Meillä pikkuhiljaa alkaa se remontti olemaan niin kuin valmis. Tuli siis tiivistyskorjaus pelkästään ja nyt on ilmeisesti sitten kaupungin päättävät tahot päättäneet sillä tavalla, että meidän koulu ja sitten meidän viereinen alakoulu yhdistetään yhdeksi isossa yhtenäiskouluksi ja se sitten rakennetaan ihan eri paikkaankin kuin missä tämä meidän nykyinen koulu on. Ja aika nopealla aikataululla mun mielestä rehtori sanoi, että 2022 pitäisi tämän uuden yhtenäiskoulun olla valmis ja siitä tulee yli 1000 oppilaan koulu, eli se tulee aika paljon muuttumaan toi koulukulttuuri sitten Nokiallakin. Siinä on vain semmoinen pikku mutta vielä, että se on semmoisella paikalla, semmoisella urheilukentällä, tai ei kentällä, mutta semmoisessa puistossa, niin semmoinen valitusrumpa, mikä siitä voi tulla niin kuin kaupungin asukkailta, niin voi tietysti ehkä vielä vähän viivästyttää sitä uuden rakennuksen tekemistä. Se oli sitten seuraavassa ruoanlaiton aika. Meikäläinen veti tuossa pikku päikkärit, niin kuin aina varmaan näillä mun videoilla. Musta tuntuu, että mä nukun jokut päikkärit, mutta ei sillä voi mitään kuin väsyttää. Mä ajattelin tehdä tänään vähän karria. Mä katsoin netistä jonkun reseptiä ja sitten itse paistella siihen naanleipää kylkeen, niin katsotaan mitä siitä saadaan aikaiseksi. Siellä valmistuu naanleipä. Meikäläinen teki tätäkin kolminkertaisen määrän, mitä reseptissä sanotaan, koska mä teen sitä intialaista kolminkertaisen. Ainoa vaihtoehto tulee nyt semmonen reilu 20 pientä naanleipää. Nyt täytyy vain löytää jostain niin iso mitta, että pystyy mittaan vähän yli 2 litraa vehnäjauhoja. Tässä tyypillinen meikäläisen juttu. Teri, mites meni noin
noin niinku omasta mielestäsi. No hyvin menee. Samalla kun meikäläisen naanleipä tuolla kohoaa, niin mä voisin nyt pikkusen esitellä meidän tätä kylppäriä, joka ei edelleenkään ole kyllä valmis. Tuntuu olevan niin kuin ihan tyypillistä kaikissa maailman remonteissa, että ne ei niin kuin oikeasti valmistu silloin, kun niiden pitäisi. Ne valmistuu semmoiseen niin kuin lähestulkoon pisteeseen, mutta ei sitten niin kuin loppuun asti. Mä voin nyt näyttää vähän, että missä kunnossa tämä kylppäri on. Eli tosiaan peilikaappi. Sitten tuossa on tämmöinen taso, vessanpönttö ja mistä mä oon niinku tyytyväinen, niin nämä suihkuseinät. Sieltä puuttuu esimerkiksi listoja tuolta ikkunan ympäriltä, mutta tämä suihkuseinäsysteemi on oikeasti ihan sairaan siisti. Kattokaa nyt kuinka tota iso tila tässä on. Jos muistatte millainen se meidän vanha on, mä voin linkata jonkun videon, missä se näkyy, niin tää on oikeasti aika paljon isompi. Mutta tosiaan kaikkialta puuttuu vielä listat. Meidän makkari on vaihtanut paikkaa tänne pikkuhuoneeseen, missä oli ensin Katjan työhuone. Ja sitten täällä on tää meidän kodinhoitotila, jossa on edelleen aika paljon vaiheessa. Eli tähän tulee sitten laattaa niin kuin tavallaan tää ensimmäinen taso vähän niinku tolle korkeudelle, mikä toi yksi on tossa. Ja muutenkin täällä jotain remonttihärpäkettä. Mut tässä on hyvä kuivata noit pyykkää. Mut kyllä niinku sois sen, että pikkuhiljaa alkais hommat oleen täälläkin valmiita. Et jos miettii, että toi kylppärin purkaminen aloitettiin vähän ennen juhannusta, niin mitä sitten nyt tulee? Heinä, elo, syys, loka. Yli 4,5 kuukautta sitten. Ja tää ei ole edelleenkään niinku täysin valmis, niin en tiiä. Jos osais ite vaan tehdä kaiken, niin pystyis tekemään niin kuin nopeammin, mutta kun se on kiinni muista henkilöistä, niin se ei vaan niin kuin etene sillä tavalla kuin itse toivois. Mutta niin sekin on vietäisi vähän jännä, koska täältä ei oikeasti löytynyt mitään niin kuin semmoista vikaa tai mitään niin kuin yllätystä ei ole täällä tullut. Tämä on vaan niin kuin ihan inhimillisistä seikoista myöhästynyt tämä meidän kylppäri. Mutta pääasia on oikeasti kyllä se, että pääsee nyt pois tuolta padasta ja on nyt päässyt jo varmaan kuukauden päivät pois, se ei 3 viikkoa, mutta jos vielä joutuisi tuo pakkasella menee sinne pataan peseytyy, niin ei, siitä ei tulisi mitään. Ihan kunnioitettava määrä sipulia tässä meikäläisen kolminkertaisessa karriannoksessa. Joku voisi luulla, että meillä olisi isompikin perhe tässä kyseessä, kun montas litraa tässä on? 5,7. Tämä ei sen ihan täynnä ole, mutta varmaan joku 4 litraa. 4 litraa karri. Sitten löytyy muutama naanleipä täältä vielä. Se oli kyllä kovin maistuva. Piti ottaa vielä lautasesta kuva, mutta ei kerennyt, kun oli niin kova nälkä. Meni kyllä aika kauan tuossa setin tekemisessä, meni varmaan joku 2 tuntia. Mä oon ihan tottunut semmoiseen niin pitkäkestoiseen ruoanlaittoon, mutta hyvää tuli. Ehkä se sitten kannatti. Meikäläinen rupeaa nyt menee nukkumaan, kello on jo yli 10. Kiitos, kun sä katsoit tämän videon. Me nähdään sitten seuraavan videon parissa ensi tiistaina. Se on moi.